Ja tässä videossa käydään läpi Saksan rajamuutokset sieltä noin 1860-luvulta nykypäivään. Ja tässä on Saksan liitto ennen vuotta 1866. Ja tähän ei ole yritettykään merkitä kunnolla kaikkia ruhtinaskuntia ja kuningaskuntia, mitä siihen Saksan liittoon kuuluu. Mutta rajat suurin piirtein löytyy. Tärkeimmät on tietenkin tämä Itävallan saksankielinen osa. Itävaltahan johti sitä Saksan liittoa ennen tätä 1866 vuotta. Tai ennen 1860-lukua Saksan liittoon kuulunut Preussi. Sitten osa Preussista ei kuulunut Saksan liittoon. Eli se oli rajattu ulkopuolelle tästä. Bayeri oli myös näitä tärkeimpiä alueita ja Hannover. No sitten 1866 käydyn sodan seurauksena Tanska luovutti Schleswig-Holsteinin sitten Saksan liitolle. Nämä oli näitä saksankielisiä alueita Tanskasta. Itävalta erotettiin samoihin aikoihin sitten samana vuonna siitä liitosta. Preussi otti vallan sitten niin kuin lopullisesti. Siinähän oli käyty Preussin ja Itävallan välillä tämmöistä kädenvääntöä, kumpi sitä Saksan liittoa johtaa. Saksan tulliliitto oli sitten tämä Preussin johtama osa. Se oli niin kuin hyvin tiukasti Preussin komennuksessa, mutta sitten tämä eteläinen Bayeri ja mitään siinä muuta näitä isompia alueita olikaan, niin nämä oli sitten yritti niin kuin pitää kiinni tämmöistä suvereniteetistä. No kuitenkin sitten 1871 Ranskaa käydyn sodan jälkeen muodostettiin Saksan keisarikunta, ja vaikka siellä nyt niitä alueita ja ruhtinaskuntia säilykin, niin selkeyden vuoksi on nyt vetänyt kaikki tällä samalla värillä. Tässä on se Saksan keisarikunta ennen Ranskan alueluovutuksia 1871. Ja Ranska luovutti sitten Alsace-Lorrainin alueen täältä. Ja siinä on sitten Saksan keisarikunta valmiina ennen ensimmäistä maailmansotaa. Näin. Ja vuonna 19, eli silloin ensimmäisen maailmansodan päättyessä, pinta-ala oli suunnilleen sama. Tässä nyt skipataan se Luxemburgin osa, koska Luxemburg oli nimellisesti itsenäinen tämän ekan maailmansodan aikaan, mutta sitten Saksa kuitenkin sitä aika pitkälle niin kuin hallinnoi, no joka tapauksessa. Tässä on kaikki Saksan alueluovutukset ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Se tapahtui sitten 1919 niin kuin käytännössä ne alueluovutukset. Ja jos aloitetaan täältä Tanskalle luovutetusta osasta, eli Schleswig-Holsteinista, niin se ei ole ihan sama alue, minkä Tanska joutui luovuttaa silloin 1866, mutta kuitenkin niin kuin melkoinen osa siitä täällä. Sitten Eupen Malmedin alue piti luovuttaa Belgialle. Se on täällä lännessä. Näin. Sitten Alsace-Lorraine tai Elsass-Lothringen, niin kuin saksalaiset sitä sanoo, Alsace-Lorraine on se ranskankielinen muoto. Täältä se palautui sitten takaisin, eli mikä 1871 oli jouduttu, tai Ranska oli joutunut luovuttaa Saksalle. Sitten Ylä-Schlesiasta luovutettiin pieni alue tai niin kuin muodostetulle Tšekkoslovakialle. Suuri osa siitähän on niin kuin Itävalta-Unkarin alaista, tämä entistä keisarikuntaa. Noin. Sitten Puolalle luovutettiin alueita. Näistä tunnetuin nyt on tämä Puolan käytävä. Sitten Memel Liettualle tuolta Itä-Preussin yläosasta. Sitten tässä oli varsinaiset noin niin kuin muille maille tehdyt luovutukset. Danzigin vapaakaupunki muodostettiin, eli Kansanliiton hallintaan muodostettiin tämmöinen Danzigin kaupunki. Sen nimi oli vapaakaupunki sen takia, että se ei ollut niin kuin varsinaisesti minkään maan osa. Tässä kartassa on pikku virhe, tuo niemimaa ei kuulu ihan kokonaan Danzigiin, mutta no, jääkö nyt tämmöiseksi.
Noin, siinä lähti Danzig. Ja sitten vielä Saarin alue luovutettiin Kansainliiton hallintaan, eli sekään ei ollut niin kuin itsenäinen valtio, sitä ei annettu millekään valtiolle, vaan Kansainliitto hallinnoi sitä, ja se erotettiin Saksasta 1919. Eli tässä on kaikki ne alueluovutukset, ja tässä on Saksa alueluovutusten jälkeen 1919. Ja samanlaisena se sitten meni aina sinne vuoteen 1935 saakka. Sitten Saksa rupesi laajentaa aluettaan ennen toista maailmansotaa, ja vuonna 1935 Saarin alueella järjestettiin kansanäänestys, ja sen seurauksena Saarin asukkaat päätti lähes yksimielisesti liittyä Saksaan. Ja tämä on noin niin kuin rehellinen kansanäänestys, eli tämä ei ollut niin kuin Hitlerin ja natsien masinoima, vaan tämä oli tosiaan niin kuin ihan fair and square, että ne saarilaiset oikeasti halusi liittyä siihen Saksaan. Ja niin se alue sitten liitettiin osaksi Saksaa. Sitten tietysti Reininmaan militarisointi vuonna 1936, mutta koska se ei muuttanut rajoja, niin sen takia en ole piirtänyt sitä sitten tähän karttaan sen kummemmin. No, Itävallan liittäminen Saksaan, eli niin sanottu Anschluss. Ja täällä on Itävalta oli itsenäinen valtio tuossa vaiheessa, mutta sitten se liitettiin osaksi Natsi-Saksaa. Sen jälkeen Münchenin sopimuksella Tšekkoslovakian sudettialueet, eli nämä pääosin saksankieliset alueet, liitettiin Saksaan. Näin. Ja tässä vaiheessa Chamberlain ilmoitti, että rauha meidän aikanamme, mutta sitten jo seuraavana vuonna 1939 Tšekinmaa, eli niin sanotut Böhmin ja Mährin alueet, niin liitettiin Saksaan. Noin. Tšekkoslovakia lakkas olemasta, siihen viereen syntyi Slovakian nukkevaltio, joka oli käytännössä Saksan määräysvallassa, mutta nimellisesti itsenäinen, sen takia en ole sitä tähän karttaan merkinnyt. Sitten vielä viimeinen aluevaltaus rauhanomaisesti ennen sodan syttymistä on tämä Liettuan liittäminen, tai Liettualta otettiin Memelin alue, se liitettiin Saksaan, noin, ja sitten syttyy toinen maailmansota. Saksa on laajimmillaan ennen sotaa vuonna 1939, just ennen toisen maailmansodan puhkeamista. Siinä se on vuonna 1935, tässä se on vuonna 1939. Melkoinen ero. Mutta Hitler ei malttanut pysähtyä tähän, vaan hän aloitti sodan, ja Saksan aluelaajennukset sodan aikana aloitetaan Danzigin vapaakaupungista vuonna 1939. Tässä se raja näkyy itse asiassa oikein. Sitten Puolan länsiosat. Sitten kenraalikuvernementti, eli tämä ei ollut suoraan Saksan osa, vaan tämä oli niin kuin Saksan hallinnassa oleva osa. Sen takia en ole värjännyt tätä niin kuin sinisellä, niin kuin muut Saksan alueet, vaan tämmöisellä harmaalla. Eli se on niin kuin tämmöinen Saksan hallitsema osa, mutta ei osa Saksaa. Esimerkiksi Saksan laite ei ollut siellä voimassa. No sitten vuonna 1940 alkoi kampanja Ranskaa vastaan. Sen seurauksena Eupen Malmedi miehitettiin Belgialta. Elsass Lothringen taas Ranskalta, vaan pitäisikö se tässä olla Alsace-Lorraine, no joka tapauksessa. Sitten vuonna 1941 Jugoslaviaa vastaan alkaneen sodan seurauksena niin tämmöinen Etelä-Steiermark liitettiin Jugoslaviasta osaksi Saksaa. Tämä oli saksankielistä aluetta. Kenraalikuvernementin aluetta kasvatettiin, kun operaatio Barbarossa alkoi. Niin siihen lisättiin alueita, mutta tämäkään ei ollut tosiaan, näitä ei liitetty Saksaan, vaan nämä jäi niin kuin tämmöiseksi erillishallintoalueeksi. Lisäksi tämmöinen kuin Bialystoki-alue liitettiin sitten Itä-Preussiin. Tämä oli entistä Puolan aluetta, mutta tämäkään ei ole niin kuin kiinteänä osana, tämä on tämmöisenä hallinnollisena osana. Se ei ole osa kenraalikuvernementtia, vaan sitä hallitaan niin kuin tosiaan Itä-Saksan kautta.
Sitten vuonna 1942 Luxemburg liitettiin Ranskaan. Luxemburg oli kuulunut aikanaan siihen Saksan liittoon, mutta sitten eronnut siitä. Luxemburghan on niin kuin saksankielistä aluetta, mutta se on tosiaan jo sieltä 1800-luvun puolivälin kieppeistä lähtien, vai oliko 1830-luvulta asti, niin tehnyt pesää eroa näihin muihin saksankielisiin alueisiin. Mutta joka tapauksessa 1942 se sitten liitetään suoraan Saksaan. Se oli jo aikaisemmin saksalaisten tai Saksan hallinnoima. Sitten vielä 1943, kun Mussolini syöstiin vallasta ja Hitler sitten, tai Hitlerin erikoisjoukot kävi pelastamassa Mussolini sitten sieltä Italiasta ja toivat ensin Saksaan ja selkeä hänet vietiin Pohjois-Italiaan ja hän sitten perusti sinne tämän oma, tai niin kuin tämän fasistivaltionsa, joka kuitenkin nyt oli aika pitkälle muiden johtama ja ennen kaikkea Saksan määräysvallan alainen. Ja Mussolini luovutti sitten Etelä-Tirolin, joka oli näitä tämmöisiä italian saksankielisiä alueita. Sitä ei liitetty sitten kuitenkaan täysin Saksaan. Se on täällä. Siitä tuli tämmöinen myöskin niin kuin hallinnollisesti, tai Saksa hallinnoi sitä, mutta se ei ollut sitten kuitenkaan osa Saksaa. Lisäksi sitten tämmöinen toinen Mussolinin luovuttama alue oli tämmöinen hieno operaatioalue Adrianmeren rannikko. Ja se myöskin siirtyi sitten Mussolinilta Saksan hallintaan. Tämä on ihan oikeasti sen nimi, tämä operaatioalue Adrianmeren rannikko. No joka tapauksessa. Ja tämän jälkeen ne Saksan hallinnolliset alueet ei laajene enää. Nyt niin kuin tämä Saksan hallinnollinen alue on kaikkein laajimmillaan. Et vuonna 1935 Saksa oli tuon kokoinen ja nyt sitten 1943 lopusta lähtien se on tämän kokoinen. Melkoinen laajennus. Mutta sitten. 1945 Saksa kärsii tappion ja alkaa alueluovutukset. On muuten huomattava, että Hitler ei siis liittänyt sitä Tanskalle luovutettua osaa sitä Schleswig-Holsteinin osaa enää takaisin Saksaan, että jopa Hitler tajusi sen, että ne sen alueen asukkaat ei halua liittyä ja kuulua Saksaan. No, Eupen-Malmedy luovutettiin Belgialle sitten, tai irrotettiin ja annettiin Belgialle Saksasta. Se on tuossa näin, me sitten tapahtumajärjestyksessä, vaan niin kuin tämän kartan piirtäjän kannalta niin kuin helpoimmassa järjestyksessä. Noin, sieltä lähti Eupen-Malmedy. Sitten Luxemburg itsenäistyy tuosta. Sitten tietysti Alsace-Lorraine tai Elsass-Lothringen Ranskalle. Sitten Italialle lähtee tämä Etelä-Tiroli ja Adriameren rannikko tuolta. Etelä-Steiermark Jugoslavialle. Itävalta itsenäistyy. Tšekkoslovakia saa takaisin sudettialueet Böhmin ja Määrin. Sitten Neuvostoliitto saa Memelin, osan Itä-Preussista ja Bialystokin-alueesta ja kenraalikuvernementista. Ja tässä ne on merkitty yhtenäisenä, en ole ruvennut sitä erottelemaan, että mikä on mikäkin alue. Mutta tuolla on suunnilleen se Neuvostoliiton saama alue. Ja sitten Puolalle lähtee loput Itä-Preussista, loput kenraalikuvernementista, Danzigin alue, Puolan käytävä ja Oder-Neisse-linjan länsipuolinen osa Saksasta. Melkoinen osa. Näin. Sitten vielä Saarin alueesta tulee uudestaan vapaavaltio. Se on aika, tai niin kuin muut, siinä toistakymmentä vuotta vapaavaltiona. Ja sitten vielä Saksa jaetaan miehitysvyöhykkeisiin vuonna 1945. Iso-Britannialla on tämä pohjoinen osa, Yhdysvalloilla on eteläinen osa, Ranskalla on ne Ranskaan lähinnä olevat alueet. Se Ranskan hallinnoima alue on näköjään ollut jaettuna kahtia, ainakin sen kartan mukaan, mitä mie käytin. Ja Iso-Britannian alueen sisällä on kaksi noita Yhdysvaltain hallinnoimaa aluetta. Sitten tietysti Neuvostoliitto saa oma osansa ja Berliini jaetaan kahtia tai oikeastaan neljää osaan, eli siellä on kaikilla läntisillä voittajavalloilla omat vyöhykkeensä ja sitten tietysti Itä-Berliini Neuvostoliiton hallinnoimana. Mutta siis
Noin se jaetaan. Ja siinä on Saksa vuonna 1945. Että jos verrataan vuoteen 1935 tätä Saksaa ja vuoteen 1945, niin 10 vuodessa melkoinen ero. No sitten Saksa jaetaan Länsi-Saksaan ja Itä-Saksaan vuonna 1948 näiden miehitysvyöhykkeiden pohjalta. Eli länsivaltojen miehitysvyöhykkeet yhdistetään omakseen ja Neuvostoliiton miehitysvyöhyke pysyy omanaan. Iso-Britannia, Ranska ja Yhdysvaltojen vyöhykkeet yhdistetään ja Neuvostoliitto pysyy omanaan. Sama tapahtuu siellä Berliinissä ja niin kuin nähdään, niin tosiaan siellä Itä-Saksan keskellä on melkoinen läntti tuota Länsi-Saksan aluetta. Et siinä on Länsi-Saksa vuonna 1948. Voidaan ajatella tietysti, että tämä Länsi-Saksa on ikään kuin se vanhan saksalaisen tradition jatke. Ja nyt jos verrataan sitä tähän Saksan keisarikuntaan vuonna 1919, niin sanotaanko, että kaksi maailmansotaa ei välttämättä ihan hirveästi kannattanut. No, siinä on joka tapauksessa Itä-Saksa ja Länsi-Saksa vuodesta 1948 eteenpäin. No sitten kuitenkin vuonna 1957 Saar liittyi takaisin Länsi-Saksaan. Siellä järjestettiin kansanäänestys ja saarilaiset halusivat taas liittyä siihen Saksaan. Ja se liitetään sitten 1957. Ja tämän jälkeen seuraava rajanmuutos tapahtuu vuonna 1990, kun on Saksan jälleenyhdistyminen. Eli Deutsche Wiedervereinigung, mikä tämä nyt lausutaan. Ja siinä Itä-Saksa ja Länsi-Saksa yhdistyy. Ja Saksan rajat vuodesta 1990 on semmoset, kun me tunnetaan, mutta tietysti kun historia ei pysähdy, niin katsotaanpa sitten muutaman 10 vuoden kuluttua, pitääkö tätä videota ja karttaesitystä jatkaa. Tärkeimmät lähteet oli Wikipedia-artikkeli Territorial Evolution of Germany ja sitten Territorial Evolution of Poland. Näiden alueiden tai näiltä alueilta löytyviä karttoja yhdistelemällä sitten laadin tämän esityksen. Ja suuri kiitos Gimppi Kakkoselle, jota tämmöinen vähän palikampikin osasi käyttää. Mutta tässäpä tämä video. Kiitoksia.